Hei ja tervetuloa tänne Rosebudin sivulliseen. Mä oon Laura Gustafson ja haastattelen täällä tänään Elisa Aaltolaa hänen uudesta esseekokoelmastaan Esseitä Eläimistä, jonka on julkaissut Intokustannus. Olen itsekin kirjailija ja hyvin nerokas, mutta Elisa on vielä ihan valtavan paljon nerokkaampi, mikä selviää kaikille, jos he esimerkiksi tämän kirjan lukevat. Koitan esitellä sinua hieman. Elisa on siis filosofi. Mun mielestä Elisan pitäisi olla tämmöinen valtion filosofi. Mä uskon, että meillä menisi valtavan paljon paremmin, jos, jos meillä olisi Elisa siinä paikalla, missä on Pekka Himanen ja, ja, ja se, millä on ne silmälasit. ja, Elisa on myös kirjailija, kirjoittanut paljon ä, tiete, niin kuin, enemmän myös semmoista tieteellisempää tekstiä, mutta mutta esseitä eläimistä on hyvin tällainen ä, yleistajuinen sanan parhaassa mahdollisessa merkityksessä. Ja sä olet ä, pitkän aikaa työskennellyt muun lajisten eläinten oikeuksien puolesta ja puhunut muutenkin heidän, heidän puolestaan ja, ja tällä hetkellä olet myöskin eduskuntavaaliehdokas Varsinais-Suomen vaalipiirissä, mikä on mahtavaa onnea sinne päin maailmaa. He saavat sinua äänestää ja varmasti niin tekevätkin, jos ymmärtävät omaa hyvänsä. Mutta tota, Elisa, äh, lähdetään vaikka siitä, sä kerrot tässä kirjassa tämä on aika tämmöinen henkilökohtainen. Käsittelet paljon sitä, että mikä on ollut sun oma, oma matkasi tähän niin kuin ymmärtämään näitä, näitä, muita eläimiä ja ennen kaikkea ymmärtämään sen, että, että heillä on merkitystä. Niin miten, miten, miten susta on tullut sellainen ihminen, joka näkee muiden eläinten tärkeyden ja heidän elämän arvonsa. Joo, kiitoksia. Ja ensinnäkin on hauska nähdä täällä näin paljon ihmisiä. Mä murehdin, että tuleeko ketään, koska aina nämä kirjailijavierailut ei niin hirveästi vedä, joskus vetää mutta tota, joskus ei. Ja nyt on siis iloinen yllätys nähdä, että täällä on näin paljon porukkaa. Ja haluan esittää vastalauseen siihen, että et olisi niin nerokas, olet hyvin nerokas ja varmasti nerokkaampi kuin minä. Suosittelen kaikille Lauran tuotantoa. Ja, ää, siis kaunokirjallisia teoksia, jotka on huikeita. Ja olen suuri Laura Gustafsson fani, joten, joten tota, kannattaa niitä hankkia, jos se ei jo löydy. Ja, ja tätä, mutta tähän kysymykseen. Mä vartuin hyvin pienessä maalaiskylässä Keski-Suomessa. Sen nimi oli Kintaus. Ja siellä oli silloin todella paljon maataloutta ja metsästystä. Se oli aika köyhä kylä, muuttotappioinen kylä. Ja, ja mä oon siis ollut lapsi 70-luvun lopulta. 80-luvulle ja, ja, silloin oli paljon maalta pakoa ja, ja tätä, myös sitten kylät autioituivat. Meidän kyläkoulussa oli tosi vähän oppilaita, että mun luokalla oli vain yksi toinen henkilö silloin, kun mä aloitin koulun. Ja, ja, mutta meillä kuitenkin oli kyläkauppa ja kyläkoulu ja kirjastoauto kävi ja, ja tätä, lähipään kuntakeskuksien eli Pettäjävedellä oli matkaa 10 kilometriä. Että me oltiin siellä aika saaroksissa. Ja, mun vanhempani eivät olleet eläintilallisia. Et mun äiti oli kyläkoulun opettaja ja isä oli sitten yliopistolla töissä. Ja, ja, ja tota, Mutta samalla me oltiin hyvin paljon sidoksissa siihen paikalliseen yhteisöön totta kai. Ja mun ystävät tuli maatiloilta ja eläintuotanto oli kaikkialla. Mä itse olin tosi, tosi paljon navetoissa lapsena me leikittiin navetoissa ja laitumilla, kaiket ajat tai metsissä. Ja, ja, siinä samalla mä sitten todistin eläintuotantoa hyvin läheltä, monenlaista eläintuotantoa, sikataloutta ja, ja naudantuotantoa ja kanaloita ja, ja kaikkea mahdollista ja meillä kotona oli vuohia, jo, joita äiti sitten halusi pitää siksi, että hän halusi oletettavasta terveysvaikutuksesta johtuen vuohen maitoa ja sitten mä olin vastuussa lopulta näiden vuohen vuohien hoitamisesta täysin, kunnes heitä oli sitten jäljellä enää vain yksi ja tota että, että, että mulla oli siis myös sit omat kädet lannassa, että mä loin lantaa ja annoin heinää, annoin rehua ja lypsin ja ja tein kaiken sen, mutta meillä tosiaan ei ollut eläintilaa. Ja mä todistin sitä eläintuotantoa niissä mun ystävien kotipaikoissa. Ja, ja samalla sit metsästys tuli todella tutuksi, koska tosi moni siellä harrasti metsästystä. Ja pojat kävi isiensä kanssa. Se oli silloin hyvin sukupuolittunutta, kuten edelleen aika paljon. Ja, ja, ja siitä puhuttiin paljon ja avoimesti, ja koska eläin myönteiset ajatukset, varsinkin sellaiset, mitä mä nykyään edustan, oli niin harvinaisia, niin sitä puhetta tehtiin aika peittelemättä. Joten mä kuulin sitten tosi ikäviä juttuja siitä, mitä siellä metsästyksessä tehtiin eläimille. Myös semmosia, että pojat saattoi naureskella, kuinka tyhmä oli, oli hirvi emä, kun ei lähtenyt kuin vasikkaan, mutta siihen se vaan jäi sitä piti potkia tai lyödä kiväärin. Tota, toisella toisella kärjellä sitten lähtemään, että onpa tyhmä elukka. Ja tämmöiset tarinat sai mut havahtumaan siihen, että hyvänen aika, että eihän tämä voi olla oikein. Ja samalla sitten kun mä vietin siellä eläinten kanssa niin paljon aikaa eläintiloilla ja luonnossa kuulin paljon ja, ja tota, koitin aina hengata kettujen ja korppien ja kaikenlaisten eläinten kanssa mahdollisimman paljon, niin Mä myös tiedostin yhä selvemmin, että totta kai eläimillä on mieli ja totta kai niillä on kyky päätellä ja muistaa ja oppia. Ja, ja totta kai eläimet kokee olemassa olonsa jonkinlaisena. Totta kai eläimilläkin on tunteita. Ja tässä sitten syntyy ihan suurempi ristiriita. Että yhtäältä mä tiedostin, että eläimet on yksilöitä ja toisaalta mä samalla näin, että eläimiä kohdeltiin että ikään kuin he eivät olisi yksilöitä. Ikään kuin sitä mieltä ei olisi siellä. Että vaikka silloin oli vielä pientiloja pääsääntöisesti ja nämä kaikki tilat, missä mä olin, oli aika pieniä, niin sikoja saatettiin pitää todella ahtaissa karsinoissa, Lampaita, kesälampaita saatettiin pitää ihan siis nykypäivän näkökulmasta laittoman pienissä, jopa häkeissä. Et se oli aika aikamoista se meno ja sitä valvottiin tosi vähän ja, ja se kauhistutti mua yhä enemmän. Ja pikkuhiljaa mä aloin havahtua siihen, että tämä ei voi olla oikein. Ja, ja mä ajattelen, että se, että mun vanhemmat eivät itse ole tilallisia, antoi mulle semmoisen mahdollisuuden ajatella kriittisesti tästä kaikesta, koska jos he olisivat olleet tilallisia, mä olisin totta kai kokenut lojaliteettia heitä kohtaan ja ajatellut, että tämän on pakko olla oikein. Jos he olisivat harrastaneet metsästystä, mä olisin ehkä joutunut tai ollut en, kokenut enemmän painetta ajatella, että tämän on pakko olla oikein. Mutta mulla oli tavallaan sellainen vapaa näkökulma ja kotona kannustettiin kriittiseen ajatteluun ja asioiden kyseenalaistamiseen niin mulle, se, mul, mul sallittiin se kyseenalaistaminen. Ja kun mä näin, miten eläimiä kohdellaan, niin se sit sai yhä enemmän mussa valtaa. Ja tosi pienenä jo mulla oli todella voimakas palo puhua eläinten puolesta. Mä aloin tehdä sitä hyvin, hyvin varhain. Ihanaa. <coughs> tota, useinhan kuulee puhuttavan siitä, että no, mutta no, nykyään on tämä teho maatalous, mutta ennen oli niin paljon paremmin sitten, että kun oli pienempiä tiloja, mutta näinhän ei mitenkään välttämättä ole, vaan ne on olleet vaan aika eri tavalla kauheita, mutta silti, silti aika kammottavia. Jotenkin on tämmöinen niin kuin nostalginen kuvitelma jostain menneisyydestä, jota ei ole olemassakaan, ikinä ollutkaan. Mutta joo, mä Uskon, että toi, toi on vaikuttanut varmasti ihan hirveän paljon, että et ei ole sitä, omalla perheellä ei ole sitä taloudellista riippuvuutta siitä eläinteollisuudesta tai eläintaloudesta, että on voinut sitten niin kuin, ajatella toisella tavalla. Ää, mitä sä luulet, kun niin kuin, ää, tämän päivän kaupunkilaisillahan tai aika, niin kuin periaatteessa me voidaan olla aika irtautuneita siitä, tai kuvitella olevamme hyvin irtautuneita siitä eläinteollisuudesta, koska meillä ei ole suoranaista semmoista ö, kontaktia siihen, mutta tavallaanhan se kuitenkin, tämä tavallaan tällainen talousjärjestelmä perustuu siihen, että on olentoja, joita voi käyttää ilmaisina resursseina. Niin miten, miten niin kuin, Miten sä näet tämän, tämän päivän ihmisten ja varsinkin kaupunkilaisten suhteen muunlaisiin eläimiin? että Auttaisiko siinä se, että olisi enemmän jonkinlaista kontaktia näihin muihin lajeihin vai pahentaako se sitä vaan, koska ihminen sitten tuppa alkaa hyödyntämään näitä muita niin herkästi? Joo, tuo on tosi hyvä kysymys. ja, ja Ihmisillä on tutkitusti taipumus ää, irrottaa eläintuotteet niiden alkuperästä. Eli silloin kun eläintuotteita käytetään, niin yleensä halutaan unohtaa eläin. Ja liha ja eläin kuuluvat tavallaan sit ihan eri kategorioihin. Ja tätä on psykologiassa tutkittu. se on aika kiinnostava ilmiö, että siinä tapahtuu sellainen dissonanssi tai jopa dissosiaatio näiden kahden välille. Ja tämä on strategisesti järkevää, jos haluaa syödä lihaa tai tehotuotettuja muita eläintuotteita, koska silloin ikäviä moraalisia kysymyksiä ei herää. Siinä edessä on vain sitä tehotuotettua maitoa tai lihaa tai kananmunia, eikä eläintä, joka eläisi kurissa olosuhteissa. Eli se eläin jää täysin pimentoon. Ja tämä on nykyisen eläinsuhteen yksi isoimmista ongelmista. Siinä psykologisessa tutkimuksessa, minkä mä tässä mainitsin, puhutaan liha lihaparadoksista, joka, joka viittaa siihen, että samalla kun me länsimaissa välitetään yhä enemmän eläimistä, yhä useampi raportoi pitävänsä eläinten hyvinvointia erittäin tärkeänä arvona, niin samalla eläintuotteiden kulutus on kasvanut ja kasvaa, kasvaa tuota, edelleen, ja, ja siis kasvanut todella voimakkaasti viime vuosikymmeninä ja myös vuosina. Ja tässähän on selvä ristiriita, että yhtäältä välitetään enemmän ja toisaalta niitä eläimiä, jotka joutuvat elämään ihan tutkitusti varsin ankeissa niiden omia lajuminaisia tarpeita koko ajan turhauttavissa olosuhteissa, jotka aiheuttaa toistuvasti sekä fyysistä että psyykkistä kipua ja stressiä ja kärsimystä. Niin vaikka me välitetään eläimistä yhä enemmän, me tehdään tätä eläimille. Me asetetaan yhä suurempi eläinjoukko sellaisiin olosuhteisiin, joissa he kokevat olonsa huonoksi. Ja tämä on sellainen paradoksi, missä rakkaus ja väkivalta liittyy tosi läheisesti toisiinsa. Ja sitä ristiriita ja paradoksia ylläpidetään nimenomaan unohtamalla se eläin. Ja meidän täytyisi muistaa palauttaa mieleen se, että mistä nämä tuotteet tulevat. Kun on tutkittu tätä mieleen palauttamista, on havaittu, että ihmisten halu kuluttaa eläintuotteita, alkaa voimakkaasti ää, alentua. Eli jos, ennen, jos koet tilanteessa ennen tietyn lihan syömistä, ihmisille näytetään ne olosuhteet, missä se eläin oli kasvanut. Hän haluaa syödä vähemmän lihaa, hän olisi valmis maksamaan lihasta vähemmän ja hän arvioi sen lihan maun huonommaksi. Ja, ja tätä, siinä psykologisessa kirjallisuudessa nimenomaan sit ehdotetaankin, että muistutetaan ihmisiä, eläimistä tai siis toisen lajisista eläimistä, niistä olosuhteista, missä eläimet joutuu kasvamaan, ja siitä hinnasta, minkä eläimet joutuu maksamaan tästä valtavasta eläinteollisuudesta, mikä on yhteiskunnassa. Todella suuressa roolissa, mutta usein näkymättömällä tavalla. Ja sitä kautta, kun eläin palautetaan mieleen, niin voisi olla, että viimeinen heräisi myös kunnioitusta eläintä kohtaan. Kykyä arvostaa eläintä yksilönä ja halua omilla kulutusvalinnoillaan tehdä sellaisia päätöksiä, joihin ei liity kärsimyksen aiheuttamista muille. Ja, ja tota, et kyllä mä ajattelen, että kaupunkilaisillekin olisi totta kai hyvä sitten muistaa se eläin. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että pitää mennä hengaamaan sikojen kanssa, mitä kyllä pidän erittäin hyvänä asiana. Mä tiedän, että sä Laura olet paljon viettänyt aikaa Saparomäen Paavon kanssa ja niin siellä muiden possujen kanssa. Saparomäki on siis, siis tota, tuotantoeläinten eläkekoti tuolla Porvoossa. Ja, ja mä itse olen tykännyt käydä aina välillä Tuulispäässä, joka on sit vastaava paikka Somerolla. ja, ja Näiden eläinten kanssa oleminenhan avartaa omaa käsitystä eläimistä aivan valtavasti. Mutta kaikkien ei tarvi, koko Helsingin ei tarvitse lähteä sinne Somerolle tai Porvooseen, vaan voi, voi, yksinkertaisesti tutustua vaikka netissä, dokumenteissa, erilaisissa materiaaleissa siihen, että mit, minkälaisia olentoja eläimet on ja mitä eläimille tehdään. Tietysti voi vaikka lukea tämän kirjan ja sieltä, sieltä myös tutustua aiheeseen. Ja, ja tämmöinen niin kuin eläimen mieleenpalauttaminen on, on todella tärkeää. Mutta sitten samalla täytyy muistaa, että siihen kanssakäymiseen ei välttämättä aina liity arvostusta. Et yksi aika yleinen argumentti on se, että kun eläintilallisethan ovat koko ajan eläinten kanssa, että kai he tuntevat parhaita, minkälaisia eläimet ovat. Ja tämä on itse asiassa virheellinen oletus. Silloin kun me halutaan hyödyntää jotakuta, niin me nimenomaan Halutaan unohtaa sen toisen näkökulma. Se on välttämätöntä, että se hyödyntäminen olisi psykologisesti meille mahdollista. Ja, ja kun on sit tutkittu empatia, halukkuutta eläintilallisten keskuudessa, niin heillä on matalampi empatia eläimiä kohtaan kuin verokkiryhmillä. Tämä tää niinku, tää voi selittää hyvin helposti sitä kautta, että sen empatian sivuuttaminen mahdollistaa sitä eläintuotantoa. Ja silloin eläin tunnetaan lähinnä siitä näkökulmasta, että minkälainen eläin tuottaa parhaiten, miten eläimen saa kasvamaan nopeiten, minkälaista rehua pitää syöttää, jotta, jotta se eläin on teuraskuntoinen mahdollisimman pian. Ja, ja, tällaisia juttuja saatetaan tietää hyvinkin teknisesti ja perusteellisesti, mutta se eläimen näkökulma sivuutetaan. Ja siksi silloin, kun haluaa tutustua eläimeen, niin pitäisi tehdä se niin, että ei etsi siitä eläimestä hyötyä, vaan, on vaan avoimin mielin ja, ja tahtoo tietää, että haa, minkälainen olento on, minkälainen tyyppi tuo eläin onkaan. Niin se on varmaan aika vaikeaa, kun meidät on tässä kulttuurissa kasvatettu siihen, että, että me ihmiset olemme niitä ainoita, joilla on mitään väliä ja kaikki muut on jotenkin olemassa meitä varten ja äh, ovat ikään kuin meitä paljon. Hu hu huonompia, no kerrassaan niin vaan huonompia kaikin mahdollisin tavoin. Ja tavallaan sit mä huomaan itselläkin, että et, et on, on niin tosi vahvat semmoiset tehdasasetukset, vaikka, vaikka on itse ollut tosi, tosi, tosi pitkään vegaani ja aina niin kuin ollut hyvin kiinnostunut muista eläimistä, mutta ne tulee, ne niin kuin, silti niiden täytyy jotenkin läpäistä tosi vahvoja, vahvoja semmoisia kulttuurisia asetuksia, että, että, päästään siihen, että ymmärtää sen, että, että, että toi koira... tuossa on ihan, ihan niinku tasaveroinen minun kanssani ja me olemme, voimme olla kumppaneita. Ja, ja, ja että siinä, et siinä, ei ole se niin semmoinen hierarkia olemassa, minkä tämä yhteiskunta koko ajan siihen heittää päälle. Sä kirjoitat, käytät semmoista termiä kuin antropatia. Haluaisitko avata sitä? Se liittyy tähän, tähän asiaan. Jep. Um No, tämä antropatia-termi lähti alun perin liikkeelle siitä, että Naomi Klein-niminen ajattelija aikoinaan laittoi suuryritykset persoonallisuustestiin ja katsoi, että <coughs> mitä tapahtuisi, jos suuryritys, siis se miten suuryritys toimii, suuryrityksen mentaliteetti, laitetaan psykologiseen arviointiin. Ja hän tuli siihen tulokseen, että kaikki psykopaatian merkittäytyy, eli suuryritys ei välitä muista, se on erittäin ahne, se on hyvin manipulatiivinen, se pyrkii käyttämään valtaa suhteessa muihin, se on erittäin epäempaattinen, ei arvosta yksilöitä tai luontoa itseisarvoisina olentoina tai asioina ja niin edespäin. Ja, ja mua sitten kiinnosti, että mitä tapahtuu, jos laittaa meidän kollektiivisen jaetun eläinsuhteen vastaavaan testiin. Ja sieltähän tulee totta kai ihan sama tulos. Eli jos mietitään sitä, että miten meidän ihmiskeskeinen, siis yhteiskunnassa tosi yleinen ihmiskeskeinen ideologia, joka ajattelee, että vain ihmisellä on itseensä arvoa ja ihminen on oikeutettu hallitsemaan kaikkea muuta eläinkuntaa, että mitä tapahtuisi, jos se joutuisi tällaiseen testiin? Ja sielläkin ilmeisiä sellaisia piirteitä, mitkä lävähtää heti silmille on, vaikkapa empatian puute eläimiä kohtaan, eläinten näkökulman totaalinen sivuuttaminen, eläinten itseisarvon sivuuttaminen, hyvin voimakas manipulaatio jopa sillä tasolla, että eläinten liikkumista, fysiologiaa, lisääntymistä, aivan kaikkia sellaisia oleellisimpia elämään liittyviä ulottuvuuksia hallitaan ja manipuloidaan todella tarkasti ja, ja että tämä on olemassa. Ja, ja, sitten väkivalta totta kai tuotannossa käy eläimille kaikille lopulta erittäin huonosti. Ähm, ja, ja tällaiset niin psykopatiaan erittäin leimallisesti liittyvät piirteet näkyy meidän ihmiskeskeisessä länsimaisessa eläinkuvassa ja eläinsuhteessa. Ja siitä ei ole puhe takaan, etteikö näin olisi. Ja ja mä sitten halusin tuoda tätä esille tällä termillä antropatia, koska mä en halua sanoa, että yksittäiset ihmiset, jotka ajattelevat ihmiskeskeisesti, olisivat psykopaatteja tai, tai mitään tällaista, vaan päinvastoin mä haluan väittää, että meidän kollektiivinen jaettu todellisuuskuva ja eläinsuhde täyttää näitä piirteitä, vaikka yksittäiset ihmiset olisivat omassa elämässään hyvinkin empaattisia ja mukavia, niin eläinsuhteessa, he sivuuttaa sen empatian, ja silloin tulee tämä antropatia oleelliseksi. Ja tässä antro viittaa ihmisen ja patia sellaiseen tunne, tunne elämään, mikä tai semmoisen tuntemisen tapaan, mikä tässä on oleellista, eli vaikkapa empatian puutteeseen. Ja mä ajattelen, että tähän olisi hyvä kiinnittää paljon enemmän huomiota, koska psykologia on tosi tärkeä meidän arvottamisessa, siis siinä, että miten, miten, me arvotetaan maailmaa, minkälaisia arvoja me nähdään muissa olennoissa. Ja meidän todellisuus kuvantaustalla myös psykologian tosi oleellisessa roolissa. Ja mä oon nyt ehkä sitten huono filosofi, kun mä sanon, että psykologia on todella tärkeää, mutta mä itse omassa tutkimuksessa haluan yhdistää näitä. Eli mun, moraali, niin mun tutkimus on nykyään moraalipsykologista, eli mä teen sellaista filosofista moraalipsykologiaa, tutkin vaikka tunteiden, ja, ja sitten erilaisten psykologisten tilojen vaikutusta meidän tapaan arvottaa eläimiä ja luontoa. Ja siinä samalla mä huomaan, että se psykologia todella on tärkeä ja siihen pitäisi kiinnittää huomiota. Siis siihen, että mitä me ajatellaan eläimistä ja mistä syystä me ajatellaan juuri tietyllä tapaa. Ja minkälaiset psykologiset tekijät siellä vaikuttaa taustalla. Ja tämä jaettu antropatia on yksi semmoinen hyvin oleellinen tekijä. Se tavallaan antaa meille oikeutuksen, semmoisen kulttuurisen oikeutuksen sivuuttaa eläimiä. Ja me opitaan se jo hyvin pienenä. Meidät kasvatetaan siihen jolloin henkilöstä voi vaikuttaa aivan omituiselta, että joku puhuisi eläinten oikeuksista, koska hän on kasvanut sellaiseen psykologiseen maisemaan, missä eläimet ovat käytettäviä asioita, eivätkä yksilöitä, joilla olisi mieli tai oikeuksia? Mm, tuota, kuten sanoin, niin se on hyödyllistä pystyä ajattelemaan muut eläimet tämmöisinä tahdottomina, ja mistä säkin olet puhunut tästä, mutta eikö nyt niin kuin voit näin moraalipsykologina vastata, että Onko siitä myös jotain haittaa, että sitten valtaosa ihmisistä elää tämmöisen ristiriidan kanssa, että tavallaan kokevat välittävänsä näistä muista lajeista, mutta sitten koko ajan elävät niin, että vahingoittavat heitä, niin eikö, tai et luulisi, että tuollaisessa tommonen, tommonen niin ristiriidassa eläminen aiheuttaa sitten yksilöllekin jo niin kuin omalle edullekin häiriötä. Jep, toi on taas loistava kysymys. Se on juuri näin. Ähm, jos ihminen ihan arkisesti ylläpitää jotain suurta ristiriitaa olemisessaan, niin se tuottaa semmoista kroonista ahdistuneisuutta ja myös syyllisyyttä, mitä sitten tukahdutetaan. Ja, ja tata, mä oon itse tutkinut syyllisyyttä ja häpeää meidän luonto- ja eläinsuhteessa ja ja mun yksi väite on ollut se, että tämä krooninen syyllisyys, mistä ihmiset ei ole välttämättä tietoisia, mutta mikä siellä jossain pinnan alla leijuu, niin se voi johtaa siihen, että silloin kun puhutaan eläinten kärsimyksistä tai eläintuotannon ongelmista tai, tai eläintuotteiden hinnasta, siitä todellisesta eläimille koituvasta hinnasta. Seurauksena voi olla jopa raivoa, eli ihminen saattaa suuttua, että mitä sä tollaisia puhut ja ei saa tuputtaa, ei saa moralisoida, että nyt se syyllistä, tai on aivan kauhea ja saattaa kieltäytyä täysin kuuntelemasta. Ja nämä on ää, tyypillisiä defenssejä tai torjuntakeinoja syyllisyyden kohdalla ja myös häpeän kohdalla. Eli kun ihminen haluaa olla tuntematta jotain itselleen epämiellyttävää tunnetta, hän usein suuttuu kieltäytyy kuuntelemasta ja syyttää sitä, joka nostattaa sen tunteen. Ja, ja tällaisen defensiivisyyden yleisyys mun mielestä kertoo siitä, että jollain tasolla se syyllisyys on siellä tosiaan pinnan alla. Kyllähän me kaikki tiedetään. Mä väitän, että kaikki tietää, että eläimillä on mieli. Jos ei he tiedä sitä tuotantoeläimistä, he tietää sen koirasta tai kissasta. Ja he osaa loogisesti päätellä, Ainakin jollain tasolla, että onhan se pakko olla myös sillä sijalla tai lehmällä tai kanalla. Me kyllähän me kaikki tiedetään, että ei voi olla niin, että eläinteollisuus, missä on valtavat eläinmäärät, eläimillä hyvin ahtaat olosuhteet ja tuotantotahti todella suuri, että siellä eläin voisi hyvin. Eihän se tietenkään voi olla näin. Me kaikki tiedetään tämä, mutta moni ei halua tietää koska jos sen tietää, niin siitä eläintuotteiden käyttämisestä herää se syyllisyys. Ja, ja jos tunnistaisi sen ristiriidan välittämisen ja, ja, ja sit eläinteollisuuden tukemisen välillä, ja tekisi sille ristiriidalle jotain, eli vaikkapa vähentäisi eläintuotteiden käyttöä, ehkä luopuisi siitä kokonaan, niin silloin myös se syyllisyys katoaa. Ja elämästä tulee huomattavasti miellyttävämpää. Se ahdistus, se jossain pinnan alla leijuva semmoinen mörkö, joka, jolla on lehmän tai sijan tai kanan kasvot ja joka niin vaatisi meidän huomiota ja me halutaan teeskennellä, että tees sitä ole. Niin se hellittää, se hälvenee. Ja, ja mielestä, mä tässä kirjassakin mainitsen, että Franz Kafka sanoi hienosti, että nyt hän voi katsoa eläintä jälleen, kun ei enää syö eläintä. Ja siinä lauseessa tulee just esille se, että syyllisyys on poistunut. Viimein voi kohdata sen eläimen, kun ei enää tarvitse elää siinä ristiriidassa ja syyllisyydessä ja ahdistuksessa. Ja, ja et sitä kautta eläinten huomiointi on, se on onnellisuutta aiheuttava, se on mielen rauhaa tuovaa. Se tekee elämästä paljon parempaa ja, ja kaikin puolin niin kuin iloisempaa, vähemmän ristiriitaista ja ahdistunutta. tämäkin olisi hyvä tuoda tähän eläinoikeuskeskusteluun selkeämmin esille, koska usein eläinten huomioinnista puhutaan ikään kuin luopumisena, että täytyy luopua jostain tuotteista tai täytyy luopua jostain elämäntavasta. Itse asiassa mehän saavutetaan valtavasti. Me saavutetaan onnellisuuden mahdollisuus. Ja sellainen elämisen rikkaus, missä voi nähdä mielellisyyttä puiston kuluissa tai sitiketuissa tai, tai sit niissä tuotannossa käytetyissä eläimissä. Ja sitä kautta siis eläinoikeusajattelu on lahja ihmiselle eikä, eikä niinkään minkäänlainen vaatimus. Niin, mä mietin tosi usein sitä, että, että kun me voitaisiin elää semmoisessa maailmassa, joka on niin kuin täynnä kaikkea ihanaa ja kaunista ja Iloa ja riemua, niin, niin sitten me kuitenkin, tai suurin osa ihmisistä, valitsee sen, että eikö, hei, otetaan tämä maailma, mikä on täynnä näitä saasteita ja kärsimystä ja ö, kaikkea hirveätä, koska mä haluan syödä näitä lihapullia. Niin tästä päästään nyt ö, tähän seuraavaan aiheeseen, josta haluan keskustella, että et, et miten sä selviydyt täällä? Miten se selviydyt tässä maailmassa ö, niin niiden... Koska mulla on ainakin itsellä hirveästi kaikenlaisia vihan tunteita, lajitovereita kohtaan, jotka, jotka, aina välillä ö, näen semmosina, niin sellaisina murhamaatuskoina, jotka on täynnä jotain tapettuja eläimiä. Ja, ja sitten käyttäytyvät niin kuin se olisi ihan normaalia. Niin, niin kun, miten, <lostunut> miten sä kestät olla täällä näiden ihmisten kanssa? Hauta Elisa. Tämä <lostunut> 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 on hyvä kysymys. Mä tässä kirjassa käsittelen sitä myös, että teini-aikoina teini mulla oli voimakas tarve. Ää, jossain kohtaa myös sulautua joukkoon. Et mä olin havahtunut eläinkysymyksiä, alkanut toimia eläinten puolesta, mikä silloin tarkoitti esimerkiksi sitä, että kirjoittelin lehtiin kovasti mielipidekirjoituksia ja, ja tuota puhuin aiheesta koulussa, niin aloin kyseenalaistamaan sitä eläinten käyttöä aika, aika laajasti siinä lähipiirissä. Mutta koska se tietoisuus siitä, mitä eläimille tehdään, oli myös aika musertava ja mitä enemmän sitä oli sitä enemmän mä mietin, että miten tämä on mahdollista, tähän tämähän on aivan painajainen. Mä muistan semmoisia hetkiä, milloin mä oon, äh, ollut ehkä 15 ja mä oon ollut mun huoneessa. Kun mä oon juuri, juuri tätä, lukenut jotain sanomalehdessä ää, äh, Kiinan koirafarmeista. Ja sitten ajatellut, että tähän sama tapahtuu Suomessa sijoille ja, ja että miten, miten, tätä kaikkea tehdään. Ja mä vaan huusin tyynyyn, mä vaan huusin. Ja, ja, ja mun heräsi semmoinen raivo, että tähän et, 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 täytyy lopettaa, että mä iskin nyrkillä lattiaa. Ja koska se raivo oli niin valtava ja mä olin niin turhautunut. Ja, ja monella tapaa niin kuin, estetty olo, että mä en voi tälle mitään. Tämä on niin laaja asia, tälle ei voi tehdä mitään ja tämä painajainen vain jatkuu. Ihmiskunta tekee jotain niin syvällä tavalla väkivaltaista ja väärää eläimiä kohtaan ja mä en voi sille mitään. Ja, ja nämä turhautumisen hetket on mulla vahvasti mielessä ja, ja, ja puhun sitten myös siitä, että miten mä jossain vaiheessa ajattelin, että no ehkä jos mä vaan koetan unohtaa tämän, että muuten mun elämästä tulisi jotenkin tosi vaikeaa. Mä puhun siitä, siitä tässä esseitä elämistä kokoelmassa, että, et, jos mä tiedostan tämän kaiken kunnolla, niin mun elämä tulee olemaan hyvin onnetonta. Ja mä katsoin mun luokkakavereita, että hitsikunnoja on niin onnekkaita, että ne voi vaan miettiä, että kenen kanssa ne seurustelee ja milloin ne perustaa perheen ja mihin ne menee opiskelemaan ja montako lasta ne haluaa. Mitkä oli tosi tyypillisiä kysymyksiä mun, mun luokan ää, ihmisille ja että mitkä vaatteet, että mistä saa halvat levikset. Tämmöisiä mietittiin. Ja mä mietin sitä eläinten hirvittävää kärsimystä. Ja, ja et siinä oli semmoinen valtava kuilu mun ja mun luokkakavereiden ja ystävien välillä. Ja mä halusin sinne kuilun toiselle puolelle jossain vaiheessa. Mä toivoin, että mä voisin unohtaa kaiken sen, pahan, mitä eläimille tehdään, ja elää normaalisti, niin mäkin voisin olla tyytyväinen ja miettiä vaan vaikka niitä leviksiä ja, ja tällaisia asioita. Ja, ja sitten mä vaan tajusin hyvin vahvasti ja aika nopeasti, että eihän se nyt ole mahdollista, että enhän mä voi unohtaa, enkä mä halua unohtaa, että se unohtamisen yrittäminen olisi väärin. Ja mun, mun syyllisyys heräsi ja leimahti heti sen, sen jälkeen, kun se ajatus oli ylipäätään muodostunut, että minäkin haluaisin olla osa sitä ihmisheimoa, joka ei välitä, mitä eläimille tehdään. Ja, ja silloin mä päätin, että no, tässä täytyy sitten alkaa toimia tavalla tai toisella. Ää, ja valita esimerkiksi semmoinen työ, missä voi auttaa tätä eläinkysymystä, eläinoikeuskeskustelua, kaikkea sellaista, mikä on oleellista eläinten aseman parantamisen kannalta. Mutta, mutta tota, joo, kyllä se, se, vaati myös painiskelua. Ja niin kuin mä tässä kirjassa mainitsen, niin semmoinen Nobel-kirjailija J.M. Koetse on hienosti puhunut tästä yhdessä kokoelmassaan nimeltään Elisabeth Costello, ehkä se on joillekin tuttu. Siinä on sellainen päähenkilö, joka painii juuri tämän kysymyksen kanssa. Ja hän mietti, että kaikki muut voivat unohtaa. Miksi et sinä? Miksi et sinä? Ja se miksi et sinä lause oli mulle teininä tosi oleellinen. Se oli, se, mä olin teini ennen tämän kirjan ilmestymistä, en tiennyt koetseesta mitään. Mutta sen kirjan luettua, niin se jotenkin osui siihen ytimeen. Ää, siinä halussa yhtäältä voida olla tyytyväinen omassa elämässään ja toisaalta siinä halussa myös yhdistää tähän tyytyväiseen elämään eläinten auttamista, eläinkysymyksen esille nostamista. Ja, ja mä sitten tässä kirjassa vastaankin siihen lauseeseen, miksi sinä et voi unohtaa, mikä, mikä on itselle kohdistettu, niin että en tietenkään voi, koska en halua unohtaa. Ja miten mä kestän sen kanssa, niin on, on se, että mä toimin, mä teen. Jos mä vaan näkisin somepostauksia siitä kaikesta kauheasta, mitä eläimille tehdään, enkä tekisi mitään, niin totta kai se johtaisi aivan romahduttavaan ahdistukseen. Ja tätäkin on tutkittu. Että jos empatia herää, jos sä koet hätää siitä, mitä muille tehdään, niin se täytyy kanavoida teoiksi, muuten siitä tulee sietämätöntä. Ja se teko voi olla ihan mitä tahansa. Se voi olla mielipidekirjoitus, se voi olla somepostaus, se voi olla kaverille puhuminen, se voi olla omien kulutusvalintojen parantaminen. Kuka tahansa voi tehdä näitä tekoja. Ja sitten kun niitä tekee, niin kannattaa olla siitä ylpeä ja onnellinen ja muistuttaa itselle, että no niin, mä pystyn vaikuttamaan omalla tosi pienellä tavalla, niin mä pystyn vaikuttamaan tähän. Mutta kyllä se turhautuminen myös sitten samalla tulee, että mä, Ehkä voin tässä mainita, että olin eilen, eilen yhdessä kokouksessa, missä oli läsnä MTK, Atrian, Valion edustajia. Ja kokous kesti kolme ja puoli tuntia ja tulee jatkumaan vielä myöhemmin. Ja se oli pään hakkaamista seinään, koska nämä tahot eivät halua kuunnella eläinten näkökulmasta. He eivät halua sitä huomioida. Ja mä koetin muistuttaa ihan uudestaan ja uudestaan. Ja se keskustelu meni jankkaamiseksi ja toistamiseksi, mutta minä en luovuta. Ja se on myös se sellainen tietynlainen sisukkuus, mikä ajaa mua eteenpäin, että okei, on vaikea, on turhauttavaa koittaa muuttaa asioita, mutta luovuttaa mä en halua. Ja siitä tulee myös sit merkityksellisyyden tunnetta, ja mä suosittelen kaikille sitä, että mikä ikinä se on se teko, mitä haluaa ja pystyy tekemään, niin tekee sitä pitkäjänteisesti ja sisukkaasti. Ja jos tulee turhautu, turhauttavia tilanteita vastaan, niin ajattelee, että päh, potut pottuina eteenpäin, lisää vaan vettä myllyyn ja enemmän puhetta eläinten puolesta. Ja siitä sitten tulee myös semmoinen keino selvitä oikein hyvin myös tässä tosi omituisessa maailmassa, missä suuri osa ihmisistä ei välitä siitä mitä eläimille tehdään. Niin toi, tota, vihan, vihan tunteet ovat myös sinulle niin kuin vastaanottajana tuttuja. Sä kirjoita tässä, tässä kirjassa siitä, miten, miten saat paljon palautetta metsästäjiltä ja muilta vastaavilta ihmisiltä, jotka, jotka raivostuvat siitä, että joku, joku sitten puhuu näiden muiden eläinten puolesta, mutta ei, ei anneta heille nyt tilaa. Siitä on täällä, täällä kirjassa sitten enemmän. Ö, mä haluaisin vielä palata tuohon heimon ajatukseen ja siihen, kun sä kirjoitat siitä, että ja puhuit äsken siitä, että mikä, miten suuri se houkutus oli mennä siihen lihansyöjien heimotupaan ja olla siellä ihanasti lämpimässä syödä sitä lusikoiden lihasoppaa ja olla ajattelematta näitä, ää, näitä niin kuin hankalia asioita ja olla tekemättä asioista niin vaikeita. Mutta mitä sä sä puhuitkin siitä onnellisuudesta, mutta mitä, mitä niin kuin, miten, miten vastustaa tätä, tätä houkutusta just mennä sinne sinne heimotupaan ja mitä mitä voi saada tilalle? jos ei menekään sinne. Tässä erinomainen kysymys. Ähm, mä ajattelen, että sen heimon voi valita vähän laajemmin. Ja mehän ollaan osa eläinkuntaa. Mä tässä kirjassa puhun myös tästä aiheesta. Kaikkihan eivät halua tunnistaa, että me olemme osa eläinkuntaa. Ja, ja tota, Mun äitini on yksi heistä, joten tämä keskustelu on ollut sellainen halki mun elämän, elämän jatkuva. Eli voidaanko ajatella, että ihminen olisi eläin, voidaanko ajatella, että me ollaan eläinlaji muiden joukossa. Mä sanon, että voidaan, ja totta kai me ollaan eläimiä. Ja me ollaan osa luontoa. Luonto ei ole tuolla jossain, vaan me olemme sitä. Luonto on meissä, ja me tuotetaan luontoa, ja meidän heimomme on sitä kautta jotain ihan muuta kuin pelkästään ihminen. Se ei ole pelkästään vaikkapa ystäväpiiri, se ei ole pelkästään vaikkapa joku tietty kylä tai työyhteisö tai joku ideologia, eikä ihonväri eikä sukupuoli eikä kansallisuus eikä myöskään ihmislaji, vaan sen heimon rajat menee tuolla tosi kaukana. Se on koko eläinkunta, se on koko luonto, se on tämä maapallo. Se on tämä maapallon elämä ja kaikki se, mikä sitä elämää ylläpitää. Se on tämä kaikkeus. Ja jos haluaa heimotupaan päästä, niin pitää avautua tälle kaikkeudelle. Ja jos sitä tekee, jos sitä harjoittelee, jos sitä miettii kyllin usein, niin silloin voi myös kohdata puhtaan ilon ja sellaisen voimakkaan yhteyden kokemuksen, mikä. Mitä parempaa ei ole. Ja, ja sen takia mä itse peräänkuulutan sitä, että ei ajateltaisi niin ahtaasti, ei enää ajateltaisi vaan ihmisen omaa etua tai saatikan lajia vaan nähtäisiin tämä kokonaisuus ja se, miten me ollaan osa jotakin paljon suurempaa. Ja miten se tapa, jolla me kohdellaan sitä muuta kaikkeutta, vaikuttaa lopulta myös meihin itseemme. Se, miten me kohdellaan muita eläimiä, kertoo jotain todella merkittävää meistä itsestämme. Ja Silloin kun mietitään, mitä tehdä eläimille, miten kohdella ja arvottaa eläimiä, pitäisi aina miettiä, että mitä tehdä kaikkeudelle, mitä tehdä olemassaololle, miten kohdella elämää ylipäätänsä. Ja, ja se kaikki palautuu meihin itseämme myös. Miten kohdella itseäni? Ja ehkä tämä vie sitten sen äärelle, että kenties meidän huono eläinsuhde kertoo siitä, että me ei olla vielä Opittu sit arvostamaan myöskään ihmistä tai itseämme tai maailmaa kyllin hyvin. Että sellaiset ekoistiset välittömät impulssit, kuten tienata lisää rahaa tai saada lisää tykkäyksiä tai, tai mitä ne ikinä onkaan nykyyhteiskunnassa. Ne jotenkin viilaa yli kaiken sen, mikä on lopulta ainut merkityksellinen juttu tässä olemassaolossa eli yhteys kaikkeuteen muihin olentoihin ja myös itseemme. Ja tämmöistä heimoa mä peräänkuulutan ja toivon, että mahdollisimman moni avautuu juuri sellaiselle heimotuvalle. Unohtaa ne lihasoppalautaset ja tulee osaksi paljon paljon suurempaa heimoa. Hienoa. <coughs> Kiitos. Nyt voitaisiin ottaa yleisökysymyksiä, jos sellaisia on. Siellä. Pitäisikö mun viedä tämä mikrofoni vaikkapa sinne? Moi. Kiitos kummallekin. Siinä on kaksi tota, mun suurinta ihailun kohdetta tällä hetkellä lavalla. Mutta siis kysymykseni kuuluu, kun sä puhuit tuosta toiminnasta, että miten se auttaa niitä vihan ja epätoivon tunteita kohtaan. Niin Oletko havainnut jotain tiettyä vuorovaikutustyyliä tai jotain tapaa, millä sen keskustelun saisi parhaiten soljumaan? Mä en nyt aio ehkä mennä MTK-laisten kanssa keskustelemaan, mutta vaikka joidenkin läheisten tai ystävien tai tuttavien kanssa, niin onko siihen joku muita parempi konsti, jolla se ei menisi ihan solmuun se keskustelu? Joo, todella hyvä kysymys. Se riippuu siitä, kuka se toinen osapuoli on. Ähm, semmoista yleistä vastausta on vaikea antaa, koska se riippuu myös siitä tilanteesta. Voi olla tilanteita, missä vaan täytyy tuoda sitä eläinten ääntä sinnikkäästi esille, koska toisella osapuolella ei ole edes halua vakavasti lähteä semmoiseen keskusteluun, jossa sen eläinten näkökulma huomioitaisiin. Ja silloin siitä tulee sellaista vääntöä siitä, että vaikkapa kumman sana lopulta merkitään pöytäkirjan tai jotakin tämmöistä. Mutta yhteistä tavoitetta ei ole. Mutta silloin, jos on yhteinen tavoite, niin voidaan lähestyä sitä tilannetta paljon dialogisemmin, ja siten, että kuunnellaan toista ja halutaan ymmärtää toista. Ja, ja vaikkapa jos keskustelee jonkun, jonkun niin kuin ihan mukavan metsästäjän kanssa, koska he voi olla yksilönä ihan miellyttäviä tyyppejä, että mä kritisoin vain sitä metsästystä, en niitä metsästäjiä. Niin, niin tätä, jos he haluavat ymmärtää paremmin sitä kaikkea ja mä haluan ymmärtää paremmin, niin silloin pitää kuulla toista osapuolta ja antaa tilaa ja myös kunnioittaa sitä toista. Eli haukkuminen on aina huono idea. Tämä tunnistaa sen toisen arvo ja ääni ja näkökulma. Ja, ja sitä kautta voisit päästä myös jonkinlaiseen semmoiseen rakentavampaan lopputulokseen. Mutta toisaalta sitten välillä on myös tärkeää luoda semmoisia paikkoja, missä, missä Ihmiset voivat kokea, että he voivat ilmaista eläinmyönteisiä näkemyksiä, löytää kaikupintaa ilman, että siihen tulee se toinen osapuoli ollenkaan, läs, ollenkaan niin mukaan. Ja mä vaikka mun omilla somekanavilla luon sellaista tilaa ihan tarkoituksellisesti, ja, ja silloin mä saatan myös tehdä niin, että mä sanon, että tässä on nyt selkeä vääryys, tämä on se, mitä ei pitäisi tehdä. Ja siihen voi tulla sitten mukaan niitä ihmisiä, jotka ajattelevat kuten minä. Ja mä saan paljon palautetta siitä, että onpa hyvä, että on sellainen paikka, missä voi tuntea, että joku jakaa mun ajatukset. Mäkin ajattelen, että onpa helpottava löytää tämmöinen somekanava, mihin voi tulla puhumaan eläimistä ilman, että siinä on joku heti sanomassa, että onpa hölmö. Ja, ja tota, et se, se riippuu tosiaan siitä tilanteesta ja tarkoituksesta, että aina se dialogi ei ole se, mitä ehkä tavoitellaan. Joskus se on, ja joskus se on todella tärkeää, että se taju on tosiaan se kaikkien oleellisin. Ja myös, että minkälainen se toinen osapuoli on, että haluaako toinen osapuoli edes kuunnella. Ja, ja, Mutta suostuttelevuus on myös tärkeää, ja se, että ää, välttää semmoista mitä mä sanoisin, saarnaamista. Ja enemmänkin puhuu faktoista, semmoisella mahdollisimman myös lempeällä tyylillä. Mutta silloin, kun on aihetta kiukkuu, niin voihan sitäkin ilmaista. Mä koen sen tarpeelliseksi, kun mun postauksissa vaikka on välillä myös kiukku Mä oon, mä oon niin kuin, vaikka epäoikeudenmukaisuus ja kiukku liittyy läheisesti toisiinsa ihan tutkitusti. jos mä koen epäoikeudenmukaisuutta, niin kyllä mä myös ilmaisen kiukkua. Et kyllä niitä tunteitakin voi tuoda mukaan, mutta tilanteen, tilanteen, perusteella sitä voi arvioida. Hyvä kysymys. Onko toista kysymystä täällä? Tai enemmän jopa? Sä ehdit vähän, vähän ennen. No, tällä hetkellä, onko tämä päällä? On. No hei, Marja täällä. Tällä hetkellä mä mietin eläintarhoja. Ja ju just tätä jut juttua, kun tota noin, niin ihan niin kuin lapsia viedään esimerkiksi Korkeasaareen. Ja se on niin kuin niin kuin ollaan sitten niin eläinystävällisiä olevina mun mielestä. Niin mä voisin tietää vähän enemmän niin kuin, mitä kaikkea siihen liittyy, että mitkä eläimet päätyy sinne, eläintarhoihin ja tietysti kaikki tämä bisnes siellä taustalla. Ja, ja, tota noin, niin, et, öö, ja sit, Mulla on myös vaikeuksia, kun ihmiset sanoo, että joo, kun sä oot niin kuin vegaani ja kaikki, niin mennään tuonne eläintarhaan. Olet, ei, kun mä en ole käynyt eläintarhoissa sitten 90-luvun. Että, että tota noin, et, haluaisin hahmottaa vielä tätä aluetta Joo, sekin on hyvä kysymys. Tälle mun kirjalle tulee jatkoa, joka on jo olemassa mun tietokoneella, mutta joka julkaistaan sitten myöhemmin. Ja siellä on sitten eläintarhat myös mainittuna tarkemmin. Mutta muistaakseni mä myös tässä sanoin jotain niistä lyhyesti. Eläintarhat on semmoinen ikävä jäänne Kolonisaation aikakaudelta tai sitten, niin kuin imperialismin aikakaudelta, jolloin mentiin muihin maihin, valloitettiin niitä ja tuotiin sieltä sitten sekä ihmisiä että muita eläimiä ää, ää, tämmöisiin näyttelyihin ja, ja tarhoihin ja, ja orjiksi ja, ja kaikenlaista. Ja, ja Siinä osoitettiin omaa valtaa. Nehän on vallankäytön symboli ollut alun perin. Ja, ja osoitus siitä, että henkilö on kyllin varakas ja hänellä on kylliksi valtaa ottaa tämmöinen eksoottinen eläin ja tuoda se haltuunsa omaan maahan. Ja tästä on jonkun verran semmoista kiinnostavaa äh, humanistista eläintutkimusta ja, ja kulttuuritutkimusta ja, ja, tota, ja se kaikki kyllä kertoo juuri tästä vallan tarve ja halu kukistaa se eläin ja nuj nujertaa sen eläimen toimijuus ja ja samalla luonnon toimijuus ja osoittaa sitä omaa kyvykkyyttä ja hierarkista ylemmyyttä. No nykypäivänä ehkä korkeasaaren johtaja ja siellä toimivat henkilöt ei ehkä ajattele ihan näin. Ja he ehkä ei tiedosta edes tätä historiaa ja sitä painolastia, mikä eläintarhoilla on. Että se, se ajattelumalli saattaa olla muuttunut, mutta kyllähän se edelleen heijastaa sitä, että ihmisellä on valta tehdä jotakin tällaista eläimelle. Ja että ihmisellä on jopa oikeus laittaa luonnonvaraisia villejä eläimiä ahtaisiin olosuhteisiin ja pitää näitä eläimiä näyttelyesineinä, joita mennään pällistelemään. Ja mä itse ajattelen, että se eläintarha-instituutio niin on hyvin huono meidän eläinsuhteen kannalta, koska se opettaa juuri tällaista ajattelutapaa suhteessa eläimiin. Ja samalla opettaa lapsille, että on ok laittaa noita eläimiä tuollaisiin aitauksiin, jossa he eivät voi elää lainkaan niin kuin luonnossa eläisivät. Ja mennä pällistelemään ja tuijottamaan ja heittelemään karkkipapereilla ja muuta. Ja että se, mitä eläintarhat opettaa lapsille, on nimenomaan hallinta, ihmiskeskeisyys, kaikki tämmöiset jutut. Mutta toki sitten on myös argumentteja eläintarhojen puolesta. Yksi on se lajisuojelu. Mutta itse, itse tota ajattelen, että lajeja suojellaan niiden, niiden oikeissa elinympäristöissä, ei tarhoilla. Ja jos se lajisuojelu tapahtuu vain tarhaolosuhteissa, niin peli on tavallaan jo menetetty. Eli pitäisi suojella niitä alkuperäisiä elinympäristöjä, sademetsiä, ää, kaikenlaisia sellaisia alueita, missä, missä nämä eksoottiset lajit elävät, ja, ja mahdollistaa se lajin säilyminen siellä. Mutta tosiaan mä oon aika kriittinen eläintarhoja kohtaan ja hyvä, että et käy niissä. Sulla oli vielä siellä kysymys. Niin... Tämä on viimeinen kysymys sitten. Niin... Joo. Mä kysyn sellaisen raflaavan, tai en tiedä onko se raflaava, mutta jos miettii, että mm, ihminen on eläin ee, täällä muiden joukossa ja mikä on mm, ihmiselle se luontaisin ruokavalio tai näin, että ö, onko lihan syöminen siis aina väärin tai ö, onko ihminen niinku, soveltunut vain kasvisravintoon. Tai mä mietin muita eläimiä, niin selvästi se tappaminen ja syöminen on niinku niille luontaista, niin onko se ihmiselle? Joo, toi on oikein hyvä kysymys ja hyvä, kun esitit sen. Äm, totta kai tappaminen on ihan luontaista myös ihmiselle. Ja, ja meillä on pitkä lajihistoria metsästä ja keräilijöinä. Tämä maatalouden aikakausi on tosi lyhyt verrattuna siihen metsästä ja historiaan, mikä meillä on. Ja, ja metsästys on ollut hyvin pitkään osa ihmislajia. Mutta samalla myös se keräilijäosuus on ollut pitkän osa ihmislajia. Ja meillä on ruoansulatuksellisesti mahdollisuus selvitä myös pelkällä kasvisruoalla. Me ollaan sekasyöjä, ei lihansyöjä. Sekasyöjä siis pystyy tulemaan toimeen myös kasvis. kasvisravinnolla. Lihansyöjä tarvitsee lihaa välttämättä. Ja, ja nämä ovat niinku niitä tappamisen luonnollisuuteen ja, ja ruokavalion tämmöiseen fysiologiaan liittyviä asioita. Mutta sitten kun tullaan siihen kysymykseen, että mitä muuta meille on luonnollista, niin mä haluaisin korostaa, että myös moraalinen harkinta on osa meidän lajia. Ja, ja kautta meidän lajihistoria me ollaan oltu myös käsitteellistäviä, harkitsevia olentoja, jotka pystyy tekemään moraalisia valintoja. Me pystytään ymmärtämään hyvä ja paha tai hyvä ja huono. Ja me pystytään empatiaan, me pystytään näkemään, että jos kärsimys on meille itsellemme huono asia, ja me pidetään sitä moraalisesti huonona, että me joudutaan kärsimään, niin me empatian kautta kyetään ymmärtämään, että myös muiden kärsimys on huono asia. Ne on kaikki tosi luontaisia, sellaisia perustavanlaatuisia taitoja ihmislajissa. Ja sen takia se ruoka ruuansulatusfysiologian ja, ja metsästykseen liittyvän lajihistorian ohella täytyisi muistaa myös tämä moraalikyvykkyyden historia ja se, että se on osa meitä. Ja koska me voidaan valita myös se kasviruoka ja koska me pystytään moraaliseen harkintaan, niin silloin luontaista ihmiselle voisi olla myös se, että me valitaan se kasviruoka. Eli me päätetäänkin olla niitä keräilijöitä eikä enää niitä metsästäjiä. Me päätetään viljellä kasviksi eikä niinkään tehotuottaa eläimiä. Ja sitä kautta on hyvin luonnollista valita myös kasvisruoka ja kasvipohjainen syöminen. Siinä ei ole siis mitään epäluonnollista. Päinvastoin se on keino toteuttaa ihmisen lajiominaista taipumusta empatiaan ja moraaliseen harkintaan. Ja kysymykseen siitä, että onko se tappaminen koskaan oikeutettu, no ainahan on poikkeuksia. Ää, ihmisten kohdalla sota on yksi poikkeus tai itse puolustus on yksi poikkeus. Me voidaan vahingoittaa muita ihmisiä, jos meidän täytyy suojella omaa henkeämme. Ja sama pätee myös tähän eläinten kohteluun. Eli jos mulla olisi tilanne, missä mä en voi valita mitään muuta ruokaa kuin sen eläinruuan, niin voi olla, että mäkin ampuisin sen hirveän. Mä en tiedä. Voi olla, että mä myös nääntyisin nälkään, en osaa sanoa, koska se olisi mulle tosi iso kynnys tappaa se eläin. Mutta mä näen, että se olisi oikeutettua. Itse suojelu on aina semmoinen oikeuttava juttu. Silloin voidaan myös, myös käyttää väkivaltaa suhteessa muihin hallitusti. Ää, mutta siitä ei voi tehdä yleistä periaatetta, eli semmoiset eri, erityistapaukset, hyvin äärimmäiset tapaukset, ei ole pohja yleisille periaatteille. Eli se, että ilman muuta vaihtoehtoa joku olisi oikeutettu tappamaan hirven, ei tarkoita, että eläinteollisuus olisi oikeutettua. Joten tässä maailmassa, missä me voidaan valita myös se kasvisruoka, mä ajattelen, että se on se luontaisin ja ihmisen ää, Omaa kyvykkyyttä parhaiten kunnioittava vaihtoehto. Mä ajattelen, että se on kunnioittava myös ihmistä itseään kohtaan, koska silloin me voidaan ylpeästi toteuttaa meidän empatiakykyä ja meidän moraalista taidokkuutta. Otetaanko vielä yksi kysymys, jos me kerran saadaan olla hiukan yliaikaa. No otetaan vielä yksi kysymys, jos sellainen löytyy täältä. Joo, kiitos näistä vaikuttamiskeinoista. Mä oon pohtinut itse tätä paljon, kun säkin sanoit, että, että tota, tuolla somekanavilla liikkuu aika paljon näitä karmivia videoita ja <coughs> muuta materiaalia eläinten olosuhteissa tuolla tuotantoketjussa. Niin mitä mieltä sä oot siitä, onko se hyvä keino vaikuttaa, jakaa niitä? Koska mä oon jakanut niitä, mutta sit mulla, sit, ja mä saan niitä paljon myös itse, ja mä ahdistun niistä niin kuin enemmän ja enemmän. Joo, jälleen tosi hyvä kysymys. Ähm. Olen itse asiassa itse kirjoittanut yhden artikkelin tästä aiheesta eläinten kärsimyksen visuaalisesta näyttämisestä. Ja mä tulin siinä siihen lopputulemaan, että se on oikeutettua se näyttäminen silloin, kun sillä voi olla hyödyllisiä seurauksia. Eli sellaista kärsimystä, mille vaikka suomalainen ei voi mitään, niin sitä on tavallaan turha näyttää, koska se vaan lisää ahdistusta, mutta ei johda mihinkään positiiviseen. Mutta ne asiat, mille me voidaan tehdä jotain, niin niitä tulisi aina välillä näyttää. Ja säännöllisesti meillä on jopa vastuu muistuttaa muita siitä, että katsokaa mitä eläimille tapahtuu. Siihen voi laittaa varoituksen alkuun, että ihmiset voi valita, katsooko he sen vai ei. Mä itse olen lähtenyt sille tielle, että mä näytän välillä sellaisia kärsimyskuvia, jotka ei ole liiallisia ilman varoitusta. Äh, mutta sitten jos se on tosi äärimmäistä, niin sit siinä on varoitus ja, ja, ja et se, ehkä se on niinku ihmisystävällistä antaa joku varoitus sellaisten todella hurjien kuvien ja videoiden kohdalla. Mutta niitä silti täytyy näyttää. Ehkä niitä ei tarvitse jakaa sulkenaan niin, että et some on täynnä vain sitä, mutta säännöllisesti niitä olisi hyvä näyttää ja jakaa. Ja mä, itse olen ottanut semmoisen tyylin, että mä en katso niitä muuta kuin aina välillä, jos mä puhun jostain aiheesta, mä muistutan itseäni siitä realiteetista, jotta en unohda. Ja, ja se on ehkä se pääsanoma tässä, että meillä ei ole oikeutta unohtaa. Susan Sontag, joka kirjoitti kärsimyksen näyttämisestä, joka oli semmoinen kulttuuriteoreetikko Yhdysvalloista, hän puhui tästä, että Meillä ei ole oikeutta unohtaa muiden kärsimystä. Ja sen näkeminen voi olla välillä todella raskasta, mutta säännöllisesti se pitää myös muistaa. Ei tietenkään joka päivä ja koko ajan, mutta säännöllisesti. Otetaanko vielä yksi? Nyt, nyt Elisa, Elisalla lähtee ihan keulimaan täällä, Mopo. Itse asiassa se, mikä pitää nyt Elisa tehdä, on se, että muistutamme yleisöä siitä, että ensi viikolla alkaa voiko eläintä kertoa hankkeen äh, tällainen monipäiväinen ähm, tapahtuma. Äh, se tapahtuu tuolla, tai, tai Nämä äh, Tapahtumat ovat puistokatu neljässä, joka on tuolla Ullanlinnassa. Ja voisitko hieman kertoa tästä, äh, voiko eläintä kertoa hankkeesta? Oi, sä olet ihanan järjen ääni. Mulla lähtee jo laukalle. <tum> <tum> Mutta tätä, joo, siis hyvä, että muistutit tästä. Ää, tosiaan, ää, Laurakin on mukana semmoisessa työryhmässä nimeltä Voiko eläintä kertoa, missä on joitakin tutkijoita ja taiteilijoita. Ja me yhdessä mietitään sitä, että miten eläimiä kuvataan ja käsitteellistetään nykykulttuurissa. Ja ja me järjestetään nyt tällainen nelipäiväinen tapahtuma, joka alkaa tosiaan ensimmäinen 12, Jatkuu 4.12. asti ja siellä on paljon suomalaisen eläintutkimuksen yhteiskuntatieteellisiä, humanistisia, mutta myös jonkun verran luonnontieteellisen eläintutkimuksen huippuja ja myös ulkomaisia alan, alan eksperttejä ja sitten eläintaidetta tekeviä henkilöitä ja kirjailija tässä vieressä me esiintyy siellä myös. Siellä on kuvataidetta, kirjallisuutta, näytelmäkirjallisuutta, tanssitaidetta tämän tieteen ohella. Ja paikkana on tosiaan Puistokatu 4, joka on sellainen uusi, uusi tapahtuma ja tiedetila tuolla Kaivopuiston vieressä. Ja se on esteetön, sinne on vapaa pääsy ja ohjelma löytyy meidän hankkeen sivuilta nimeltään voikohanke.com. Ja myös Facebookista löytyy tapahtuma-ilmoitus ja mun Instagramissa on myös se ohjelma. Ja, ja tota, sinne saa siis tulla kuka tahansa, joka on eläinaiheista kiinnostunut ja voi käydä vain yhdellä luennolla, ei ole pakko olla läsnä koko tapahtumaa. Ilmoittautumista ei ole, mutta siellä tullaan puhumaan vaikkapa eläinten mielenkyvyistä. Äh, Helena Telkäranta, joka on varmasti monelle tuttu, tulee esiintymään siellä ensimmäisenä iltana, torstai-iltana. Laura Hänninen, joka on professori eläinlääketieteellisestä, tulee myös puhumaan eläinten mielestä. Ja, ja, samana päivänä sitten Pipsa Lonka, joka on hyvin palkittu näytelmäkirjailija, muun muassa toinen luontoteoksen taustalla, joka käsitteli eläinteemaa. Hän tulee lukemaan tai järjestämään äh, tämmöisen ääneen luvun koskien uutta näytelmäänsä. Ja Laura esiintyy siellä oliko se perjantai-iltana ja mä esiinnyn torstai-aamupäivänä. Siellä on Salla Tuomivaara, Matilda Aaltonen, tanssitaiteilija Autima ja Hakala, joka tekee kuvataidetta. Meidän työryhmässä on vielä mukana Pauliina Haasjoki, joka on runoilija. Hänkin esiintyy torstaina. Ja Liisa Kaski, joka, joka tota, on eläinhistorioitsija ja folkloristi. Ne on kaikki meidän työryhmän jäseni, joten halusin mainita myös nimeltä sitten nämä jälkimmäiset. Mutta siellä on vaikka mitä ja mä suosittelen, että tulette, jos tämä eläinaihe kiinnostaa. Sinne kannattaa tulla ajoissa, koska sinne mahtuu rajallisesti ihmisiä. Mutta tosiaan voi käydä oman mielen mukaan, vaikka, vaikka vaan lauantai-aamupäivänä tai vaan perjantai-iltana. Mitä ikinä haluaa, mutta mieluusti näemme siellä mahdollisimman paljon yleisiä, joten tervetuloa. Joo, tervetuloa sinne. ja Elisa voi seurata somessa ja ää, sitten Elisalla on semmoinen ihana podcast kuin Valoja, joka löytyy Spotifysta ainakin. Se on, sitä on aivan ihana kuunnella. Ää, ja sitten varmasti Elisa jää tähän signeeraamaan kirjoja, jos joku haluaa omistuksen sinne. Kiitos tosi paljon, kun olitte täällä ja kiitos Elisa. Kiitos Laura ja kiitos yleisölle. Mä taidan signeerata tuolla taisi olla pöytä, missä mä signeeraan. Kiitos.